Kun me lähettiin, sä sanoit, että sun lautas kestää varmasti nämä karikat. Eiks niin, Kairi? Niinhän se Rikku taisi sanoa. Okei, myönnetään. Niinhän mä taisin sanoakin. Jaa. Mutta vika ei ole minun lautassani, vaan sinun ohjastaidossasi. Jos sä olisit kiertänyt karikot, emme olisi osuneet niihin. No, kyllä meidän varmaan kohta pelastetaan. Na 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 na. Tänä iltana ei tuu pakkeja. Na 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 na. Tänä iltana ei tuu pakkeja. On joku muu, joka kuvioihin kompastuu. On pelimies. Turpa kiirikku. Minun laulajataitojani ei arvosta. Mistä tiedät edes, jos minusta tulisi vaikka joskus kuuluisa laulaja? Ei ikinä. Tai siis mä tarkoitan, että se ihan hirveä on. Tai siis mä tarkoitan siis, että sun pitäisi vähän trentata tai jotain tai... Musta tulee vielä laulaja! Tuolla lailla. Never. Muuten kävi tässä ihan vaan mielessä, että milloin ne pelastet oikein tulee? Ihan kohta varmaan. Kyllä ne kohta tulee. Kairi, hei, sä oot hakenut tota viikon. Tuskin ketääs tulee. Tietenkin tulee. Tuohon ilmestyy ihan kohta laiva. Nyt. Kairi, hei, ketään ei tuu. Nyt. Kairi, hei, jos laiva tulee, se tulee. Ei meidän tarvitse odottaa sitä koko ajan. Sillä välin voitaisiin tehdä vaikka jotain kivaa. Ai niinku mitä kivaa? Mä oon niin leija. Tsiikaa mua kun mä kävelen, mä oon niin leija. Tsiikaa mua kun mä hymyilen, mä oon niin leija. Just joo. Kyllä ne kohta tulee. Eikö sun pitänyt unohtaa koko juttu? Okei. Mihin se Riku muuten hävis? Unoha sekin. Okei. Mihin se meni? Puhu jotain jostain lavasta. Onks Riku löytänyt täältä saarelta jonkun lavaa vai? En mä tiedä. Se laulaja juttu on joku sen päähäpinttymä. Mulla käy kyllä vähän sääliks tota Rikua, kun me haukutaan koko ajan sen unelmia. Tai siis, ei mustakaan olisi kivaa, kun mun unelmia haukuttais. Ja Riku, kun on vielä kamalan herkkäkin, niin sit se saattaa vaikka suuttua meille. Kuuntelet sä Essora? Häh? Mitä? Unoha. Eiks ookin hieno lava? Eiks tää oo silta? Sora, hei, ota koppi. Häh? Se on mun nimikirjoitus. Kiitti kai. Eipä kestä. Tahdon rakastella sinua. Tahdon rakastella sinua. Tahdotko? Ehtä sinä edes nimeä. Tähän on ihan tavallinen sitruuna. En mä kyllä tätä halua. Kairi! Kairi, hei! Miksi sä juokset noin lujaa? Hitto. Ne huomas. Kuule, sä otat tän laulamisen nyt ihan liian vakavasti. Musta tulee laulaja. Juu, mut... Hei, kyllä mä tiedän mitä mä teen. Luota vaan muhu. Eihän täällä ole edes yleisöä. Hei, tulkaa katsoa mitä mä löysin. Miksi mut lähetettiin tutkittaa luolaa? Miksi aina mä? Mitä noin muuten on? Pekkojen luolamaalauksia. Mikä tää saari oikein on? Ketä tuskin haittais vähän parantelen näitä. Apua, mustahan on tulossa Riku. Vähänkö oon taiteellinen? Riku? Reflecting on my past life, and it doesn't have much time. Cause it's 5 o'clock, they take me to the color. Riku, turpa kiinni jo! Mä en jaksa kuunnella sua! Mitä? Se lopetti? No juu, kun mä en muista loppuja sanoja. No hyvä niin! Mut hei, ainakin tuli tänne sun avuksi. No miksi et tullut silloin, kun sinua pyydettiin?
Ei jaksanut. Mikä tää on? Se on jumissa. Hei, kato Sora, se aukes. Niinpä nä... Mihin se Riku katos? Hei, chiikaa mua Sora. Mitä sä teet? Tuu pois sieltä, Riku. Eikö ookin siistii? Maanalainen stadion. Riku, usko jo. Ei susta saa laulajaa sitten tekemälläkään. Sitä paitsi ei sulla vieläkään sitä yleisöä. Onpas. Riku herra, olkaa varovaisempi niiden erikoistehosteiden kanssa. Joo, joo. No hyvä. Ja sinä siinä, miten niin Riku ei mukaan osaa laulaa. Näin ohi mennen. Minä olen Hessu. Tuu nyt sinäkin Aku tänne kertomaan tälle, että miten nämä asiat nyt oikein ovat. Hyvä on. Minä olen Aku. Rikun henkilökohtainen stylisti. Näin nämä asiat nyt ovat. Taas markkinoilla on tulossa yksi surkea laulaja lisää. One, two, three, four, few steps before you become a soldier. Five, six, seven, shooting hearts that makes you one day colder. Riku, kiitos. Voit jo lopettaa. Miksi tällä saarella edes on maanalainen stadion? Ja miksi jotain outoja hebejä, joihin ei olla törmätty edes aiemmin? Ja Riku, ala tulla nyt jo pois sieltä! Jos mun on ihan pakko, niin mä hakkaan sut! Okei, mä tuun. Arvatkaa mitä hei? Tuolla meni Jonne ja Nikula. Jonne ja Nikula? Se Idols-tuomari! Mä en voi antaa Rikun nolata meitä kaikkia. Heti kun Jone näkee mun taidot, niin musta tulee oikea laulaja. Ei perkele. Mä en tiennyt, että Sora on Jone Nikula-fani. Jone! Oota vähän! Hitto, kun se Jone oli kerennyt katoamaan, kun me päästiin paikalle. Miksi Riku puhuu itsekseen? Puhuu vai? Muuten, tuolta taitaa mennä laiva. Miksi mut lähetettiin... Perkele.